Heipä hei ja tervetuloa taas joulukalenterin pariin. Täällä on DJ Snake ja tänään on ollut vuorossa luukku numero 15. Ja se on pulkkailu, jonne mä en näköjään pääse, eikä boosti meni. Koitetaan uusiksi, eli Jump Boost 2. Ja näköjään mä en saanut sitä. Okei, ehkä mä käytän vaan tikkaa tai kiipeä sinne normaali reittiä. Mutta siis pulkkailu luvassa ja saas tähän miten tää on tehty. Mulla on puolikas sydän, joten varmaan tuu kuolemaan. Okei, hyvä, tää latas mun sydämet takas. Elikkä tässä, in this minigame you need to sled to the finish line. Okei, mun pitää pulkkailla maaliin. Ja samalla kun mä väistelen näitä objekteja, obstakeleja, esteitä. Samalla kun mä väistelen esteitä, mä pulkkailen alaspäin. Eikä aika alkanut jo, ei vielä. Okei, saaks mun pulkaa jostain, pitääks mun hypätä alas. Mä vähän mietinkin sitä, että miten ne on toteuttanut pulkkailla jossain Minecraftissa, koska eihän tässä pitää pulkkia oo. Lähdekö mä vaan juoksee alas? Hetkone. Tää on nyt vähän outoa. Mitä? Onks tää mun pulkka? Ei. Hei, noni. Nyt mennään. Tässä on vaan mun surrenderin lappu, mitä mä en todellakaan halua käyttää. Jos mä vaan kävelen alaspäin tälleen ja katon mitä tapahtuu. Toi aika ei ainakaan lähtenyt vielä kulkemaan, eli kaiken pitäisi olla hyvin. Vois mä vaan kävellä alas kenties ja sit mä oon maalissa yhtä äkkiä. Tää on vähän outoa. Toimikohan tän niinku tän pitäis toimia? Hei lumijukko. You lost, don't leave the boat. Eli siinä on joku vene, missä mun pitäis olla. Okei, mut mä en nähny mitään venettä. Venet on muutenkin tosi lagisia Minecraftissa, eli tää voi nyt olla aika outo juttu, koska mä oikeesti vihaan näitä tikkaita. Miksei ne voi tehdä paljon helpompaa tästä kalenterisysteemistä? Pitää aika korkeat putoa ja päästä tuon. Annetaan tälle uusi mahdollisuus, katsotaan josko. Hei, no niin, nyt meillä on täällä tää meidän uskollinen pulkka. Elikkä aika lähti jo vai? Okei, mennään. Tässä pitää olla F5. Tää on itse asiassa aika kivaa, mutta on tosi vaikeeta ohjata. Varmaan koitan vaan päästä mahdollisimman keskeltä. Väistellä näitä isoja objekteja, näitä puita sun muita. Okei, pääsis mä tästä näin. Jään päältä on varmaan paras mennä, eli tästä näin. Itse asiassa jään päältä se ottaa tosi hyvät boostit, eli kannattaa mennä siitä. Tuolta itse ollaan maali. Tää tuntuu menevän hyvin, mutta mä en oo ihan 100% varma. Okei, hyvä. Tää taisi olla siinä. Tosi, tosi helppo minipeli. Ehkä ois voinut tehdä vähän pidemmän. Oh-oh, mun laiva tuhoutui, ei kai. Voiko se tuhoutua? Ei oo todellista, mitä nyt tapahtuu? Mä taisin sittenkin hävitä tän. En mä tiedä, että mun pulkka voi krässätä. Ja nyt mä oisin taas jumissa täällä. Ehkä jos mä menen painaa jotain nappia lumiukosta, niin okei, mä edes voi tehdä sitä. Eli pitää käyttää tätä surrender-paperia. Wow. Mitä mä täällä teen? The crystal mine is mine. Pois. Victory? Help. Nyt mä oon jumissa, jossa ei mene boksissa. Joka menee koko ajan alemmas ja alemmas. Tää ei oo yhtään hauskaa oikeesti. Tuntui, että tää oli yhtäkkiä joku kauhupeli. Mä haluun lopettaa pulkkailua yhtäkkiä vaan areenassa tai kuningas jääskeletonia vastaan. Mitä ihmettä täällä tapahtuu? Okei, hyvä. Mä kirjauduin pois täältä maailmasta ja tulin tänne takaisin, niin nyt tää heitti mut takas tähän. Koitetaan vielä kertaa pulkkailua, jos mun pulkka tällä kertaa ei menisi rikki. Pulkkailu oli kyllä tosi kiva silloin, kun mä olin vähän pienempi. Yhden kaverin tavallaan naapurissa oli semmonen iso mettä, jossa oli pitkä mäki alas ja siellä oli kiva mennä. Mä vaan muistan kerran, kun se kaveri just meni päin puuta ja se oli aika rajun näköistä ja kivuliasta, mutta nyt ei edes näy aikaa, eli mä oon vähän confused, että mitä täällä tapahtuu, mutta kunhan me saadaan tästä victory, niin kaikki on hyvin. Toivottavasti tää pulkka nyt ei hajottaisi tuolla lopussa. Tää kyllä tekee semmosen pienen mielen mulle, että olisi kiva lähteä pulkkailemaan jopa, mutta ehkä mä olisin vähän liian vanha sellaiseen.
Ja nyt se aika ilmestyi tonne. Okei, eli pitää sittenkin vähän kiirehtiä. Toisaalta tällä hetkellä kaikki menee vielä hyvin, kunhan tätä pulkkaa ei vaan tuodut tässä samassa kohdassa, eli jossain nyt. Okei, taidettiin päästä tällä kertaa. Hyvä Victory! Siinä oli luukku numero 15. Toivottavasti kaikilla hauska viikonloppu. Jos pidätte tästä videosta, ettekä ei myös tykkää, jos me nähdään ensi kerralla. Moikka moi ja näkemiin!